Moi, mä oon Niko ja nyt me lähdetään Tiiumilaan. Vähän libui läbui. Kiitos. Kaista kolme. Yes. Kaista kolme. Kaista kolme! Joo, neljällä. Eka homma selvitetty, päästiin laivaa. Liikkeelle lähtö ja kaunis iltamaisema. Jees, huomenta. Jos joku sanoo, että aamulla oikeasti väsyttää, niin ihan oikeasti. Nukkukaa joko tarpeeksi. Kello on nyt 5.20 Tukholman aikaa. Lähdetään syömään. Joo, ootteko sä täysin? Ollaan. Sitten ei muuta kuin hytti ja kamat kasaan ja autokannelle. Here we go. Stockholm. Liikenneympyrästä, missä oli kaksi peräkkäistä liikenneympyrää, vedettiin kaksi kierrosta ennen kuin tiedettiin mihin käännytään. Ja kohti Örebroita. Jep. Itse lähden kyllä tänne Tiiumilaan oikein hyvillä fiiliksillä, mutta täytyy kysyä vähän muilta tuossa, mitä fiilistä. Meillä on ainakin kolme tai neljä semmoista, ketkä ei päässyt ollenkaan messiin, että on kipeänä tai jotain muuta semmoista, että ei pysty. Tullaan kohta naisten majoitukseen. Ajettu. Pari tuntia. Maisema alkaa olla aika hieno itse asiassa. On muuten kapea tää tie. Ne on tarkoitus tulla sun autoon sit. Okei. Okay. No juu, sit saa Roger. Kerkoloitte auto mahtuu. Kyllä meillä ainakin yksi mahtuu. Kopiraat musat pois. Jos niinku nauhoitettiin, sinne saisi mukaan mennä. Miksei sinne saa mennä mukaan? No kyllä me sinne mennään ainakin. Vai mistä niitä karttoja saa? Ei mitään hajua. Sitten lähdetään treenaamaan. Juu. Treeni oli erittäin hyvä vai mitä? Oli hyvä maasto. Nyt on kyllä sen verran kova nälkä. Restaurant Cafe Kiosk. Panera Schnitzel. On se mukavaa, kun vähän on energiaa taas. Hotel Hjalmar. Täällä me ollaan. Hello. Moro! Fiksataan teidän mukaan samalla suunnistaa sujuvammin.fi-verkkosivu. Kannattaa kaikkien käydä siellä tsekkaamassa, mitä löytyy. Siis missä sulla on niinku... Kilokaloreilla mennään. Toivottavasti pizzas riittäisi niin tarpeeksi syötävää. Meidän nälkä on ihan virumainen. La gondola. La gondola. La gondola. No niin, mennään sisään, vaikka tänne mahukka. Nyt oli oikeesti legenda, kun tuli tähän tilaamaan pizzaa ja sitten todettiin, että pitäisikö ottaa perhepizza kahdestaan. Ja sitten Teemu vaan, että joo, meitä on family pizza, joo. Ja sitten se toi kassa tai myyjä tuossa silleen, että no, at the store. Sitten mä olin vaan silleen, joo, we are hungrikaa, että kyllä me sen syödään. No niin Teemu, haitko pizzan meille? Joo, se olisi kuule
Se on aika iso. Niin sen pitikin olla. Sitten muuta kuin syömään. Ihan hyvä. Tämä oli oikeesti yllättävän hyvän kokoinen niinku kahdesta. Joo, ei tää nyt ollut temppu eikä mikään. Et... Last bite. Oli kyllä. Joo, huomiseen. Huomenta vai, mitä muuta kuin aamupalalle. Vähän vitamiineja, kato. Nyt ollaan päässyt tänne päämanager-huoneeseen, niin täytyy vähän haastatella Vesaa, koska hän on kuitenkin yksi pääjuhanoja tässä hommassa. Niin. Vesa, millä fiiliksellä Angeliemi Ankkuri lähtee nyt tiiumilaan tänä vuonna? No helvetin hyvällä fiiliksellä, niin kuin aina. Monta vuotta meni tässä, ettei pysty tiiumilaan järjestämään. Niin. Niin onhan täällä nyt aina mukava olla. Semmoisilla fiiliksillä. Noniin, loistavaa. Sulla oli siellä joku täpinämääritelmä, niin haluatko sen kertoa, mitä se oikein tarkoittaa? Joo, siis suurviestit suunnistuksessahan on siitä hienoja, että erityisesti tämmöiselle henkeä ja veren viestisuunnistajalle, niin sillä on erityisesti kehovaltaa täpinä. Täpinä pikkuhiljaa, kun kisa tässä lähestyy, niin alkaa valtaamaan kehoa ja se koko ajan vähän nousee ja sitä yrittää hiukan hallita, mutta siinä ei kuitenkaan tule ikinä onnistumaan. Sitten vaan täytyy kääntää se täpinä sellaiseksi niin kuin positiiviseksi asiaksi, että se tavallaan fokusoi sitä suoritusta ja tekemistä ja kaikkea sitä suoritukseen valmistautumista. Niin se täpinä on siinä koko ajan vähän semmoisena, vähän niin kuin toisella olkapäällä on se piru ja toisella enkeli, niin se on semmoista tasapainottelua niiden kahden täpinä enkeli ja pirun välillä. Mutta vähän kokemattomammille kuulijoille, niin täytyy heittää täältä tämä täpinä määritelmä. Mä sain tästä just Jukala-viestin kilpailujohtaja Petri Paukkuselta tämmöisen viestin, kun hänkin on virittäytymässä kotisohvilla vähän tiumalan tunnelmaan, niin alkoi jostain sitten netin syövereistä etsimään vähän näitä täpinään liittyviä yksityiskohtia. Niin mä olen joskus aikanaan niin 10 vuotta sitten about kirjoittanut tiumalan jälkeen tämmöisen matkakertomuksen, missä hän kehuu, että on tämä täpinä määritelty hyvin eli täydellisesti. Eli täpinä. Tuo jännityksen, innostuksen, pelon, luottavaisen huolestuneisuuden, huolestuneen luottavaisuuden ja lukuisten paskalla käyntien sävyttämä ah, niin ihana olotila. Toi oli kyllä aika hyvä. Toi oli kyllä hyvä. Koko aika ei voi vaan lorvata, joten pikkulenkille. Lyhyt semmonen rauhallinen, että saa vähän jalkoja avattua, niin se on hyvä tähän kohtaan. Vanha kiala telpy pikkuhiljaa. Niin sulla on meidän joukkueen vanhimman paikka tällä kertaa, niin minkälaisilla fiiliksillä? Hienolla fiiliksillä, kun tajus eilen, että osa näistä jätkistä ei ole syntynyt, kun mä juoksen ekan kertaa tiumilassa. Että hieno olla näin nuoressa joukkueessa. Mihin sit? Aika viihtyisä paikka, vaikka porukka onkin kyllä ihan törkeästi. Oli pikainen lomannus, mutta hyvä. Ja takaisin hotelliin vaan ja chillaamaan. Ennen kuin tarvii mennä uudestaan syömään. And don't worry if you make mistakes, because everyone is going to make mistakes. Take it easy, take a few breaths and start to orient there good again. So don't try to rush after that. Keep your head cool and you will be fine. And Markku on the top. Markku, you are on the top now, can you see this? Yeah. One, two, three, Ankuri! 1, 2, 3, Ankuri! 1, 2, 3, Ankuri! Ilmeisesti keskuksella on semmonen noin 900 metriä, ei paha. Haluatteko lisää vihreää väriä? Sitä on luvassa. So Colin, what are your feelings about the race? Motivated, nervous, looking forward to it. Always a little nervous, yeah. Yeah, you need to be. Not too much, not too less. Yeah. Coming back to the changeover.
Joo, maaliin päästy. Ei nyt mitenkään voi silleen tyytyväinen olla omaan suoritukseen. Kyllä sinne tuli alkuun varsinkin hiukan virheitä ja noin, mutta se olisi voinut mennä super paljon huonomminkin. Et kolme sijaa parani, ero toki tuli lisää kärkeen ja näin. Mutta kuitenkin sille ihan solidi ok. Okei, nyt ollaan päästy sitten kisa-analyysin pariin. Jos haluat skippaa tämän kohan tältä vlogivideolta, niin mene eteenpäin. Mä pistän tuohon alle joka tapauksessa noin highlightit, niin sä pääset kelaamaan, missä kohtaa jatkuu kisa. Mutta analysoidaan tässä kohtaa oma suoritus suhteellisen tarkasti, ainakin tarkemmin kuin viimeksi. Tuossa koolle lukies toki ehtii hyvin lukemaan ensimmäisen väliä, ja tällä kertaa oli vielä simppeli homma kyseessä, niin katoin vaan tosiaan, että tuosta sillan vierestä tosta ja sitten kompassijapuna käyttäen ja sitten tosta risteyksestä, missä nyt toi punainen merkki näkyy, niin siitä about lähtee kompassin kanssa sit ottaa rastia. Toi nyt oli aika silleen, toi oli semi-yksinkertainen väli, koska siinä on noin paljon tommosia selkeitä kohteita, mitkä tukee sitä tekemistä. Noin kakkosväli oli hiukan pidempi. Lähinkin kuitenkin kiertämään tuolta tuota polkua pitkin. Ja sitten tieltä. Tässähän niin kuin tärkein tosiaan, että lähtee tieltä oikeasta kohtaa. Ja siinä kyllä onnistuin. Mennään sitten katsoa vähän lähempää tämä loppusetti, koska tuohon mulla tulee virhe. Tuossa mä mietin, että siinä niin kuin kompassilla tarkasti. Mutta siinä oli sitten semmoinen viestisuunnistuksellinen ongelma, että siellä näkyisi pari selkää edellä. Ja mä lähdin juokseen niitä kiinni. Tuosta näkyykin tuossa toi vihreä väri, että mä pistin siinä aika kovaa. Sitten mä en ollut tarpeeksi tarkkaan lukenut sitä rastinottoa. Ja esimerkiksi tästä kumparista, minkä yli mä menin, niin tuosta olisi kyllä pitänyt tajuta kääntää pikkusen vasemmalle ja siitä olisi päässyt niin kuin suoraan rastille. Että mä menin ihan tuosta vierestä. Näin se vaan käy. Sitten tuohon väärälle hajonnalle, siinä kohtaa stoppi. Mietin, että mitä mä oon tehnyt. Pikkasen oli jo laskenut meinaan toi mäki. Ja sitten mä totesin, että okei, omasta rastista tohi ollaan tultu. Ja kivi. Niin siis mä kyllä paikansin, että se on toi kivi. Ja sitten sen jälkeen jatkoin sitten omalle rastille melkein suoraan. Ei ihan täydellisesti tullut sekään, mutta ihan no. Olisi tosta voinut paljon pahemmankin virheen leipasta. Tässä alussa oikeastaan oli just se, että tarkoitus olisi mennä tuota rinnettä pitkin. Ja sitten tuosta ojan ylityksestä sä tiedät hyvin, missä mennään. Ja sitten täältä, jos vaan tulee tuohon polulle. Tuossa kuitenkin, tuossa aika jyrkkä toi mäki, niin siinä ehti hyvin lukea karttaa. Tuohon polulle tuli hyvin, siinä kohtaa tiesi, että jes. Ja sitten mä olin vielä katsonut sen, että tästä kohtaa lähtee tuosta notkosta ja kompassilla, mutta ei vaan ihan tullut kohilleen sekään. Sitten laskin oikeastaan vähän liian alas, ja siitäkään ei suoraan osannut korjata sitä rastille, mutta kyllä se sieltä löytyi suht pienellä koukulla. Tämä onnistui ihan kivasti. Mä katsoin, että sen voi mennä joko tuota polkua tuosta keskeltä rastiväliin, mistä mä menin, tai sitten mennä tuota kuviorajaa. Et riippuen siitä, että mihin se porukka siinä lähtee, niin päätin sen mukaan mennä. Toi oli ihan hyvä tuolta kyllä. Tästä kun lähtee tuonne polulle, ja sitten polulta kun poistuu, niin siinä pitää olla vaan suunta oikein. Poistutaan tuosta mäestä, polkuu alle, polun kulmasta, noustaa hiukan mäkeä, sitten tulee vielä toi notko, mikä kertoo, että sitten nouset ylös ja otat rastin siitä. Niin mä en tiedä, miksi mä tein tommosenkin virheen tähän näin. Kutoselta kuitenkin tossa, kun tuli tuohon tielle, niin siinä näkee hyvin ton levennyksen tossa tiessä. Ja sit siitä tota polkuu. Tossa kohtaa, jos mä olisin nähnyt ton jyrkänteen, niin se olisi ehkä vähän helpottanut. Mä lähdin kompassilla vetää tosta, mutta mä en ollut korjannut mun suuntaan. Eli mä lähdin suoraan ton rastin välin suuntaan. Ja sit sen jälkeen mä vielä jostain syystä luulin olevani vähän vasemmalla. Ja sitten tänne ton toisen kumpareen kupeeseen tultiin. Sieltä huomasi tuon vastaan tulevan letkan, joka tuli niinku suoraan kohti rastia, niin se niinku vielä helpotti tuon rastiottoon sitten virheen jälkeen. Mutta olihan toi nyt aika tyhmä virhe. Luulin olevani vaan eri kohdassa tota nenää, mikä tässä niinku olisi ollut hyvin nähtävissä, mutta meni sitten vaan tuosta notkosta ylös. Polkua alle täältä näin. Ja sitten toi olikin se väliaikarasti.
Ja tässä oli tämä mielenkiintoinen hajontakuvio, että mulla itsellä oli toi N. Lähtösuunta ei ollut oikein. Mä huomasin kyllä sen, että se tyyppi, ketä oli mun edellä, niin että nyt ei lähtenyt kyllä ihan siihen suuntaan. Mutta sitten on suon ylityksen jälkeen korjasin. Ja sitten mä huomasin, että se sama tyyppi on tullut samalla rastilla kuitenkin. Että lähdettiin vaan molemmat vähän huonoon suuntaan tuosta rastilta. Mutta sitten tuossa oli aika selvää, että nousee vaan tuonne ylöspäin ja ylöspäin ja ylöspäin. Ja sitten tämä kumpare ennen rastia oli tosi selvä. Tuolla seuraavan rastin välillä otin aika lailla vaan semmoisen tarkkailijan roolia. Seurasin muutamaa tyyppiä siinä. Ja käytännössä totesin, että tässä voi mennä aika huoletta katsella kompassia ja sitten tuon mäen yli ja sitten tulla tuohon polun jälkeen. Ja sitten sen jälkeen vaan tulee vielä tuon ojan yli. Ja sitten tuonne rastille päin. Ja tossa itse asiassa taisi toi Joonatan taisi vetää tuota meidän porukkaa. Tuli kyllä ihan suoraan tuohon rastille. Niin siinäkin, tossa nyt ei ole muuta silleen, että rinnettä pitkin. Ja sitten ojan jälkeen rastinottoja, se oli aika simppeli. Tossa aika suoraan vaan ojan yli. Ja sitten mäen reunaa. Ja koko ajan tähysti just sinne ylärinteeseen, että missä kohtaa se on se kivi, koska sehän on tuossa käyrän päällä, niin se ei ollut siinä niin kuin ojan tasolla, vaan se oli ylempänä. Sitten tässä kohtaa alkoi letkassa semmoinen huutelu, että no niin, nyt jaksetaan vielä ja painetaan menee. Ja juostiin sitten tämä rastiväli pikkusen kovempaa. Ja siinä sitten kävi ainakin itsellä se, että en ollut hirveän tarkkaan pystynyt lukemaan tuota rastia, että minkään näköinen se piste tarkalle ottaa on. Niin sitten kun tultiin tuohon melkein rastille, niin sitten oli pikkasen hakusessa silleen, että okei, mistä kohtaa se rasti otetaan. Tein siihen sitten tuommoisen pienen koukkauksen ja kaikki, joita tässä oli mennyt ohi juoksemalla vähän kovempaa, niin sitten ei ollut mitään hyötyä, kun mä en ollut ehtinyt sitten lukemaan sitä rastinottoa tarpeeksi hyvin. No, sitten piti juosta niistä kaikista ohi tässä ennen seuraavaa, ennen tokavikarastia, koska tuossa nyt ei enää ollut mitään suunnistusta sitten jäljellä. Et toi loppu meni sitten juostessa. Et onneksi sai vielä pienet boostit irti omasta kropasta kuitenkin. Pienellä rytminvaihdoksella olisi päässyt vähemmillä virheillä. Niin mä sanoisin ainakin näin kisan jälkeen, jälkianalyysinä. Mutta ei, palataan sinne kisan pariin. Hyvä Petja, hyvä, vielä lyö, hyvä. Hyvä Petja, hyvä. Men han är här då. Han var med och vann förra gången också. MTNI med Anders Vestöl och Göteborgs andra lag Jonas Pilblom. Hyvä Plekko, hyvä. Ainion Rasti, då har vi 16 då för vi ska lägga till Stora Tuna här. Och 3:47 är det då som skiljer dig från ledande Nydalen. Ei oikein. Vähän hidasta porukkaa, ainoa on siellä oikein yksi pärjää. Beef burger. Kyllä se oli hyvä. Ei muuta kuin kisan katselun pariin takaisin. Norra stigen. It's they are getting together now. As we are approaching the changeover for the long night. 15.5 kilometers. It's a brutal. Kom igen nu Ivarsson hela vägen! Moro, toimiks? Joo, me saatiin Pleku, tuli 4.5 just. Hyvä Pleku! Hyvä! Hyvä Plekku, hyvä. Vielä jaksaa hiukan, ei paljon tarvii enää. Hyvä. Yes, rock. Hyvä. No miten meni? Ihan ok, mutta kyllä se plussa iski sieltä, tuli hirveä välikuolema. Siinä puolimatkan jälkeen ja meni ihan kävelyksi mäki ja siitä oli yksi kaveri ohi, minkä kyydissä olisi voinut tulla. Tai olisi voinut saada vähän vauhtia, mutta sitten tuli yksi. Ei tuntui ihan virheväsyneenä, pudotin, piti mennä sinne tielle. Sitten mä pudotin sinne puskaan alas ja siinä meni varmaan 45 sekkaa. Ihan niinku ihan vittu. Sitten jotain pientä tuossa lopussa, ihan sellaista, ihan pientä, mutta ei mitään. Millä sijoilla mennään?
Se saa maa 63. Nyt pieni huolto ja hotellikäynti tuohon väliin, niin palataan. Joo, nyt taas herätty ja teemotettu messiin ja lähdetään, tai tultiin tää pikku huoltsikalle, että saisi jotain aamupalaa ja sit mennään takas keskukseen. Tässä välillä ainakin Guilhem ja Bastian mennyt hienosti ja toi Dimitari törkeä hyvin pitkä yö, niin vielä hitää sit ainakin katsoa Raiko ja sitten Markku. Ja ei väsytä onneksi yhtään, niin hyvin lähtee. Voitto ratketa tämänkin homma osalta ihan kohta, että sieltä tulee voittaa joukkuetta maaliin. Jag säger stort grattis till IFK Göteborg. Hyvä Marko, kämpiga! Som alltså trea i årets team idag. Ja, det var Max Peter Bey, men vi har inte fått in något lag efter. Och så har jag satt numera och kaikki några jutut. Sportidentti. Kaikki. Joo. Se on vähän hidas, mutta kyllä se nyt varmaan toimii. Mullakin oli hidas, kun oli se, että kaksi punchia. Niin mä pistän piippi tohon noin mä pistän. Piip! Sitten on hiljast. Valo vilkkuu, mutta sit on hiljast. Sit on vähän vielä hiljast. Ja ei tuu toista piippiä. Ei tuu. Sitä ei vaan tuu. Mä totesin, että eihän tässä ole mitään järkeä, että mä aina 15 sekkaa jo 20 sekkaa jokaisen rastivälillä. Otin rauhallisia leimoja, että se on ainakin 3 sekkaa siinä uniitis ja se on siinä. No kyllähän sulla ainakin piippas samaan tien. Toi on paljon nopeampi kuin se mun oli. Onko? Joo. Semi. Joo, ei mitään. Tulee! Hyvin tulee! Hyvä! Mitä se tarkoittaa Angela Mäkkurin maalissa 2022 Tiiu Millassa sijasta tulee tähän näin. Hyvä Teemu! Tsemiä! Ja lähtee yksi tuuttamaan tosta noin. Kyllä mua väsyttää oikeesti jonkin verran. Mut silti homma on se, että on tää silti sen arvosta olla täällä. Nähdä omaa porukkaa, vaikka nyt ihan kaikki pystynyt, koska ei koko ajan tuu millään helppo valvoa. Kyllä silti on vörtti täysi. Ja mä paljastan nytten, että milloin kartalla part 2 julkaistaan. Elikkä se tulee toukokuun lopulla. Olisiko ollut 28. päivä. En nyt ole varma, mutta mä laitetaan se tähän. Se tarkka päivämäärä. Niin muistakaa olla kuulolla silloin. Tulee video sekä kappale Spotifyhin ja näihin muihin striimauspalveluihin. Niin sit ootte ready ja kaikki käytte kuuntelee sen, niin saadaan sillekin biisille hieno startti. Et pistä peukku tähän videoon muuten, jos tykkäät näistä tämmöisistä kisareissuvideoista ja jatketaan hommia. Jos tuohon voi nyt luottaa alkuunkaan, niin Teemu todennäköisesti piirtää jonkinlaista käyrää jollakin rastivälillä tai jotain siellä on tapahtunut. Et hyvä Teemu! Hyvä! Hyvä Teemu, hyvä! Vielä lähtee yksi kiri! Aina voi ottaa pikku kiri, no niin! Teikö sä yhdelle pummin vai? No jälkuvaiheessa tuli semmonen yksi isompi pummi nelosella. Aika iso. Päällimmäiset fiilikset. Päällimmäiset fiilikset. Mikä? Ruoka. Ruokaa. Joo. Näyttääkö hyvältä? Tää on varmaan yksi parhaista ruuista toistaiseksi tähän. Miten meni? Piti olla perunaa, lihaa ja vähän salattia päälle. No, eipä ollut.
Siinä on perunaa ja lihaa ja salaatti välissä. Siinä on sulle perunaa, lihaa ja salaatti välissä. Morjes. Thank you. We have that and drive it to lane number 4. 4, yeah, thank you. Laivassa etsitään hytti. Voi olla, ettei me ettees päästetä mihinkään. Teini shelf here. Tukka hyvin. Mitä sulla on siinä? Siis suklaakakku palaa ja appelsiinimehu. Nyt aletaan oikeesti olla siinä kohtaa, et ei vaan niinku mitään järkeä olla hereillä. Et ei tästä niinku saa mitään. Tää alkaa ole koht niinku tässä näin. Tässä näin. Se on siekä tosa, sanoo turkulainen. Ja muistakaa hei, jos nää vlogit on teidän mielestä ollut hyviä, niin tilaus, kanavan tilaus, ei maksa mitään. Ja se kertoo mulle, että tee lisää näitä videoita. Ja jos saadaan 1000 tilaa jossain vaiheessa rikki, niin se on niinku ultimate goal. Painakaa sitä nappula tosta alapuolelta. Huomenta. Reissu alkaa tosiaan olemaan ihan loppusuoralla, että autokannalle ja sit se on siinä. Tää oli hyvä mukava reissu ja hienoa, jos sä pääsit näin pitkälle. Tosta pääsit seuraavaan videoon ja kiitti kun katsoitte video. Vietä tänään mukava päivä ja seuraava kerta. Moro!